Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. No niin, nyt on aika palata Witcherin maailmaan, kun pari vuotta kestänyt odotus päättyy, kun Witcher 4-kausi tuli juuri Netflixiin ja se on nyt arvostelussa. Tämä kausi sai osakseen paljon keskustelua jo edes ennen, kun sitä kautta alettiin kuvaamaan, sillä Henry Cavill astui pois Geraldin saappaista ja tilalle tuli Liam Hemsworth. Itse mä pidin tätä tietenkin ei kauhean hyvänä ratkaisuna vaihtaa päähahmon näyttelijää, mutta Cavill ei ollut enää tyytyväinen tähän, niin mikäs siinä sitten. Mä en myöskään pitänyt kolmoskaudesta, se oli todella huonoa, joten mä todella varovaisesti tartuin tähän. Kuitenkin tämä kausi kun tuli Netflixiin, niin mä päätin, että okei, mä tartun siihen heti ja katon sitten, miten Hemsworth pärjää todella isoissa saappaissa. Toimiiko tämä paremmin kuin se surkea kolmas kausi, vaan tämä ei ole niin pohjanoterasta, että ei enää halua katsoa. Mutta niistä asioista puhutaan arvostelusta, eli miten tämä kausi toimi, miten Hemsworth suoriutui, miltä meno maistui, niin lähdetään hakemaan niihin vastauksia. Totta kai täytyy kuitenkin ensin mainita, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, pistä peukku, jos tykkäät tästä, pistä kanavatilaukseen, muistutuskellosta päällä näet aina, koska tulee uutta sisältöä. Leffahullu-kanavan jäseneksi voi liittyä. Kanavan jäsenet näkee muun muassa ennakkoon jaksoja, kuten varmasti tämäkin on nähnyt aiemmin. Kanavan jäsenet saa nimensä johonkin videoon aina ja sillä tavalla autat tietenkin tukemaan kanavaa. Ja jos haluat ostaa kulttileffoja, niin kulttileffakaupasta voi käydä ostamassa vaikka Don't Go in the House-elokuvan. Siellä kun käytät koodia Leffahullu, saat 10% alennusta, eli kannattaa käydä katsomassa. Siellä on todellisia kulttihelmiä tarjolla vaikka ja kuinka paljon, joten kannattaa käydä vilkuilemassa. Ja totta kai näistäkin on arvostelua kanavalla. Mutta palataan arvostelun parin, eli Witcher 4-kausi. No, ainakin ensimmäisenä jäi mieleen heti, kun mä aloin katsomaan, että eka jakson taistelut näyttää todella hyviltä. Ja onneksi myös koko kauden taistelut näytti todella hyviltä. Ne oli tosi mallikkaasti tehty. Liam Hemsworth oli perhana vielä yllättävän hyvä Geraldina, kunhan siihen vaan tottuu. Hän murahtelee, kiroilee ja näyttää hyvin samalta kuin Henry Cavillin Geralt. Eli hahmon sika hyvin hallussa ja maskeeraus toimii. Joskin oli todella outoa katella, kun Geralt kuulostaa nyt Thorilta, sillä Liam kuulostaa yllättävän paljon veljeltään Chris Hemsworthilta, joka tunnetun rooli on Marvel-leffojen Thor. Mutta jos tän antaa anteeksi esimerkiksi, niin ne on varsin toimiva. Ei Hemsworth ole mikään Cavill, mutta ei sitä koko ajan sentään ajattele, että on vaan joku halpa kopio, vaan mun mielestä yllättävän toimiva. Mutta jos päänäyttelijä vaihtuu, niin kaikki muut tutut naamat tekee kyllä paluun. Ainakin Yennefer, Ciri, Jaskier ja he on todella hyviä edelleen ja heidän näyttelijänsä vetää ehkä paremmin kuin koskaan. Anja Shalotran Yennefer saa hyvin kiinnostavan tarinakaaren tällä kaudella, kun Yennefer päättää taistella tätä Wilgeforcea vastaan, joka viime kaudella pieksi Yenneferin kaverit ja Geraldinkin henki hieveriin. Ja Yennefer päättää luoda oman armeijan, jotta taistelu Wilgeforcea vastaan olisi mahdollista. Freja Alanin Cirilla, eli Ciri, tarinakaari ei ihan niin hyvä ole, sillä hän lyöttäytyy tämmöisen ryöstelijäpoppoon kanssa ja koittaa elää erilaista elämää ja olla täysin tuntematon. Se ei oikein toiminut itselleen, mutta vaikka tuntuu sellaiselta niin kuin välitarinalta tälle hahmolle. Joey Payton Jaskier toimii varsin hyvin, paljon enemmän mukana kuin aiemmin ja hahmo saa
lisää lihaa luiden ympärille. No, puhutaan samalla muista hahmoista. Mahesh Jadun näyttelee Wilgeforcia, ja tällä kaudella tämä hahmo on paljon kiinnostavampi kuin siinä surkealla kolmoskaudella, jossa hahmo tuntui täysin turhalta. Ja varsinkin hän on vielä enemmän se suurpahis tässä näin. Niin kuin, toki tässä on paljon muitakin pahiksi, mutta niin kuin tuntuu sieltä oikein pahikselta. Eamon Faren näyttelemä Kahir-hahmo muuttuu tällä kaudella hieman pahiksesta hyvikseksi, ja Kahir koittaa auttaa Geraldia ja tämän seuruetta, vaikka Geralt totta kai yrittää tätä sitten tappaa joka käänteessä heidän yhteisen historian takia. Graham McTavish palaa taas Sigmund Dijkstran rooliin, ja McTavish vetää kyllä todella hyvin tämmöistä kieroa manipuloivaa hahmoa, joka on valmis vaikka vaihtamaan maansa kuninkaan, jotta hommat kuningaskunnassa pyörii hänen tavallaan. Myös Witcher-pääjehu Vesemir tekee paluun, mutta tällä kertaa eri näyttelijän voimin. Häntä näyttelee Peter Mullan tällä kaudella. Saa semmoisen pienen roolin ja auttaa Jenneferiä taistelussa Wilgeforcia vastaan. Laurence Fishburne tulee mukaan tälle kaudelle, ja hän on todella kiinnostava hahmo. Varsinkin kauden edessä hänestä paljastuu lisää asioita ja tekee hahmosta kiinnostavamman. Mä unohdin hahmon nimen, mutta on tosi hyvä siitä huolimatta. Sharlto Copley näyttelee tämmöistä Leo Bonhartia, mikä on todella kiinnostava ja todella sairas hahmo. Bonhart on tämmöinen palkkion metsästäjä, joka haluaa haasteellisia vastustajia, joita vastaan taistelut olisi mahdollisimman haastavia. Ja Bonhart rakastaa myös tappaa vitsereitä ja ottaa sitten näiden korut itselleen troopyksi. Vitserit on ultimaattisia taistelijoita, niin hän tykkää heitä vastaan ottaa matsia. Ja Bonhart on se hahmo, joka lähetetään myös Sirin ja tämän Poppoon perään, koska kaikki haluavat löytää Sirin. No sitten sivutarinana Ciri ja Rotat, eli mainitsen erikseen sen tässä kohtaa myös, koska tämä Rotat on tämä rikollispoppo, mihin Ciri liittyy, ja ne Rotat tässä sai vielä oman Witcher-elokuvan, mikä liittyy tähän, ja on semmoinen, mikä kannattaa katsoa, jos haluaa katsoa. Itse en ole sitä vielä ehtinyt, mutta katson sen ja kerron sitten siitäkin mietteitä. Okei, sitten mainitaan se, että Geralt saa itselleen tämmöisen hyvin omintakeisen matkaseurueen, kun hän lähtee etsimään Ciriä. Mukana on totta kai Jaskier, mutta sitten täällä on jotain pari kääpiöä, pikkusen haltijaa tai jotain ja niin poispäin. Taustalla on koko tämä Nilfgaardialaisten ja koko se sota, mikä taustalla siellä on, ja Yenneferin ja Wilgefortsin sota toisiaan vastaan. Se on mielenkiintoinen tarina, ja sieltä tulee hyvin tämä tämmöiset, kun he on kaikki hyvin voimakkaita noitia tai tällaisia, niin todella kiinnostavaa. Mutta Witcherit, mitä tällä kaudella on, niin jää vähän pieneen rooliin. Ne on tässä Yenneferin sodassa Wilgefortsia vastaan. Tai sitten nähdään, kun Leo Bonhart kohtaa sellaisen. Parasta tällä kaudella on kuitenkin se, kun Geralt taistelee hirviöitä vastaan. No se nyt on parasta koko sarjassa muutenkin. Se on tosi kiinnostavaa, niitä on paljon ja erilaisia. Tässä taistelut on toteutettu todella hienosti. Harmi vaan, että niitä saisi olla vielä enemmän. Usein vaan nähdään enemmän semmoisia niin kuin hahmojen kanssakäymisiä, matkustusta läpi maailman ja sitä sotaa ja sen taustoja ja muuta. Mutta mä olisin enemmän kaivannut hirviötaisteluita. Joo, toki tässä on paljon kiinnostavia sivuhahmoja, mitä löytyy, heidän tarinoja käydään läpi, mikä on myös kiinnostavaa, mutta kyllä mä hitto haluaisin eniten nähdä silti niitä mörköjä ja hirviöitä vastaan taisteluja ja Geraltin menemistä yksin tai ainakin ilman näin suurta enturaasea. Mitäs muuta? Lavastus toimii hyvin,
puvustus, maskeeraus, varsinkin hirviöiden ulkoasut on todella toimivia ja hirviöt nähdään mukavasti onneksi eri tyylisiä. Vaikka ekan kauden hirviöt on varmaan kyllä ne parhaimmat. Muutenkin eka kautta voi olla tosi paha ylittää. No kakkoskausi on kyllä aika hyvä myös, mutta niin kuin sille tasolle ei päästä tässä. Musiikit on varsin hyvät ja varsinkin laulut ja just ne Jaskierin laulut on toimivia. Tämä loppuu täysin kesken tämä kausi ja se on tosi ikävää, kun nykyään kestää aina se pari vuotta ainakin ennen kuin tämä jatkuu, niin aivan varmasti olet unohtanut, mihin olet jäänyt, eikä aina jaksaisi katsoa kokonaan uudestaan myöskään. Mutta kaiken kaikkiaan mä tykkäsin. Tämä oli hitosti parempi kausi kuin se edellinen, eli 3. kausi, joka oli todella laadutonta kuraa, mutta tämä mun mielestä toimi. Liam Hemsworth on varsin toimiva Geraldina, ei tietenkään pärjää Henry Cavillille, mutta on varsin toimiva. Ja kaiken kaikkiaan tämä oli mun mielestä ihan hyvä kausi, vaikka se ei pääse ekan ja tokan tasolle, niin pieksee se silti sen todella laaduttoman huonon 3. kauden. Eli toimii, päänäyttelijä toimii, meno maistuu varsin hyvin, vaikka niitä taisteluita, mörköjä ja niitä vastaan olisi saanut olla enemmän. Mutta tämä on kiinnostava ja kyllä mulla jäi semmoinen Witcher-himo taas kerran päälle. Arvosanaksi mä antaisin tällä 4. kaudella varmaan sen 8/10, eli varsin toimiva jo ja kyllä mulla innostus jatkuu sen verran, että kyllä mä ehdottomasti katon myös lisää Witcheria ja jopa sen elokuvan, minkä Netflix on haudannut jostain syystä kokonaan, eikä edes mainosta sitä. Joten katsotaan, millainen tekele se sitten on, mutta puhutaan siitä sitten myöhemmin. Pistä kommenttiin, onko katsonut Witcherin 4. kauden, mitä mieltä sä oot siitä, tykkäätkö, et, miksi et, mikä on sun suosikki näistä kausista, vai onko niin, että ei ole enää katsoa, kun Cavill lähti pois. Kerro ihmeessä mietteitä. Ja muista ottaa Leffahullu-kanavat haltuun, Instagramia, TikTokia, Facebook-sivustoa, Facebook-ryhmä Leffahullut, Leffahullun Discord-kanavaa tai mihin vaan näihin voi tulla juttelemaan leffoista ja sarjoista, laittaa kommentteja vaikka tästä leffasta tai tästä sarjasta siis. Ja kommentteja voi tulla laittamaan myös totta kai YouTuben puolelle tai sitten Spotifyssa. No niin, tämä oli Leffahullu-podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Moro.